No niin, morjesta vaan kaikille tässä YouTube-videossa. No, mä oon Witherinä. Ja oottakaas, missä se olikaan? Niin, tästä. No niin, eiköhän aloiteta. Nyt meistä tulee Witheri. Mähän siis pysty lentää tälleen. Mut mä en kyllä pysty ampua skulleen, mut... Oho. Ai niin, kun munhan piti tappaa, niin niin mulla ei vielä ikinä nyt. Eiköhän aloiteta, että aletaan hakkaa puuta. Ei kun niin, mehän ei mahu tästä. No en mä tiedä, mennään vaikka täältä. Et joo. Mä oon niin iso. Vielä yksi puu. Noin. Okei, nyt voidaan craftaa. Noin. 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 Okei, nyt pitää tehdä sitten puupikki. Mutta siis no... Pitää kyllä vähän kaivaa sitten, että mä mahun jonnekin, joten mä yritän jonkun paljon helpomman. Ei vitsi, eikö niin, mähän voi vaan lentää. Mut pistääs muuten game mode hardiksi vaikka. Ja niin. Ja siihen pitää vielä olla kahden niinku tällaisen kokoinen väli. Ja niin. Oho, mä otin jo ihan liikaa, no niin nyt on aika. Ja mä olin vähän tässä tehnyt, tai no mä niinku, no tapoin sen Witherinkin, niin siinäkin kuluu aikaa ja tällaista. Joten se on vähän niinku paljon vaikeaa. Noin. No niin, nyt pitää katsoa. Ei. No niin. Ei, miksi mä... Jää vitsit kun mä... Ai niin, mulla ei oo faldaa. Et joo. Toi noin ja toi noin. Okei, nyt pitää settiä vaan jotain kylää tälleen. Minecraft, joka on vaan paljon helpompaa. Tai on aika paljon helpompaa. Tai kyllähän Minecraft silleenkin ihan normaalisti. Silleen ei niin mikään hirveän vaikea. Ei tässähän kuoli. Ai niin, mutta kun tämähän tää vähän... Tää ei oo tää niin vanha. Tää on niin vanha versio. Niin... Muistan silloin kun sai vielä raudastahan sai vielä oreja. Tai siis niinku niitä blokkeja siis, niin. Eli olikohan ne orea tai mitä. Mut jotain sellaista. Tämähän on vaan niin helppoa. Tuollahan on muutas kyllä. Käydään ottaa sänkyä sitten. Joo, mennäs. Ai niin, voihan pökäle kun... Pystyks... Ai niin, kun enhän mä... Eiks täällä oo muka sänkyä? Oikeesti sängyn etsimisessä voi mennä näin kauan. Varmaan kun mä oon näin iso. Siis täällä on niinku yksi sänky, eiks yleensä näissä pitäis olla? Nyt anna mulle se sänky. Noin. No nyt taas kaikki nää pois. No niin, nyt voidaan nukkua vaan yhä. Emme. No niin.
ethän saa mua kiinni. Oh! Joo. Ja älkää ihmetelkö mikä toi tuolla oli, siis tämä. No siis sehän on noin. Kun mulla on tästä Witherstorm modi, niin joo. Me kuoltiin kerran, kun emme... Ottamaan kiveä tästä ja tällaista. Kyllä mä mahon niinku yhden blokinkin. Ai niin muuten, haluuks te nähdä yhden jutun? Et musta muuttuu paljon näköinen. Mä oon lammas. Tai sitten me voidaan ampua cobblestone kalloja. Tälleen. He. Okei joo. No niin, tästä toi pois ja ottaa uudet. No. Toi tohon ja toi. En mä tiedä. Mihinköhän sitä nyt tässä menisi? Mennääs vaikka nyt tonne. Lumibiomin jälkeen heti tällaista aavikkoa, kuivaa aavikkoa. Niin kun tois menee niinku tuolla on vielä niinku ihan hirveen kylmää. Tässä on heti taas jotain hirveen kuumaa. Ja tossakin on tollasta. En mä tiedä. Hei, tossa on ravine. Muuten. Ui, ironi. Niin kuin munhan pitää mennä. Näin. Täällä on lisää. Tää on paljon helpompi kuin mä ajattelin. Voi ihan vitsit. Tuollakin on. No, otetaan näin. Noin. Häh? Mihin mun kaikki koolit meni? No kiva kun mä paistun täällä jotenkin tällaisella. Anteeksi, oliks mun päät tästä jotenkin? Mun päät on jotenkin... No nyt näyttää ihan normaalilta. Ärsyttää kun musta tulee tällaista ihme... oudon näköistä tai tällaista savua vähän niinku. No. Ja tiesitkö mobit hyökkää mun kimppuun? Please, mä nyt haluais kuolla sit näille.
Eiku hyökkääks nää? Kyllä musta tuntuu, että nää hyökkää, jos mä juon näitä. Nyt tulee kyllä... Mitä nyt? Oi vitsi, pitää... Kai tulee yökin taas kohta. Oh. Noniin, jee, nää on mun kavereita. Mennä nukkumaan, mennä aika. Noniin, nyt sulla taas noitusta. Eikö, kyllä mä tarvitsen vielä joku 3. Noin. Nyt ollaan full protection. No niin, noita tuutko haastaa mut. Siis toi ei sit ehtinyt edes tekee mulle yhtään. Otetaan noin keltaista. Noin, noin. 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 No niin, eiköhän mennä lähetä etsiä ruokaa. Sitten eiks täällä oo... Onko vielä etsiä, onks täällä nää? No onhan täältä tietysti nyt Ironia vielä ihan hitsisti. Taas nyt siis. Tää on kyllä aika helppoa tää. Pikkikikkulo kohta. Tai menee tää rikki tää pikkaksi. Oh. Otaks mä en mä halua kokeilla, koska sit mä kuitenkin kuolen siihen. Ei mulla edes ole ruokaa. Okei, lähdetään nyt vaan menettää. Siinä on heti ensimmäinen. No okei, sori tossa. Mun oli pakko tehdä näin. Ja lehmät teille myös. Miten mä en osu? Mitä tää on? Okei, sit pitää tehdä tälleen. Okei, tämähän on kyllä aika paljon nopeampaa kuin tälleen. Miten tuolla oli noin paljon HP:ta? No, en tiedä. Okei, nyt voidaan lähteä sitten. Ei, tuolla on aavikkotemppeli. Ui. Siis tällainen generoitunut tuohon. Tästä näin. No nyt ollaan niin pro. No en mä tiennyt sit mitä tulee takaisin. No voidaan toi ottaa ja toi. Tai en mä edes tiedä tarviiks mä näitä. Noin. Häh, mitkä? No en mä tiedä. Eiku otetaan. Ui, ja viimeinen chesti ehkä näistä.
No joo. No joo, nyt tehdään sitä. Oho. Noin pieni Death Cruise. No joo, ihan ok. Joo, olipa kyllä ihan hyvä tollanen pieni käynti. Mä alan ehkä kohta lopettelemaan tätä videota, en mä tiedä miksi. Tää on kestänyt ihan hyvin aikaa. Puolen tunnin videot on ihan nais. Tai joku 40 minaa. Yleensä. Hei, tuolla on vielä kylä. Okei, no niin nyt pitää sit olla... No, en mä edes tarvii edes varmaan Iron Golemia. Mulla ei ole ihan tarpeeksi, mutta muutos nää heinät voidaan ottaa täältä. Taas tosta vielä vähän. No en mä tarvikaan. Ai niin, miksi mulla on nää roskakamat täällä? Näitä voidaan tehdä nyt noin paljon. Sitten on nyt craftetaan tosi paljon leipää. Noin. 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 Nyt tulee stäkkileipää. Noin. Oho. Tehdään tällainen fight, että taistellaan mobeja täällä nyt yö. En mä tiedä miksi. Oho, kylän korkein talo. Okay. No niin, tuus tänne. Halutaan itse asiassa, et voita Witheri ikinä. Speederi tuli mun kehoon. Ja sä, Jyrki. Sand Jyrki. Miten tää kesti noin paljon? Joo. Aha. Olipa se helppo. No niin, täällä tullaan. Näähän ei tee mulle mitään. Hei sä. No ei ehikkutaan jotenkin. Noniin. Noniin, ei oo kulunut hirveesti. No okei. Okay. Otais tehdä vielä tosta noin buketti meille. Tai no, en mä tiedä. Ottais tästä vähän ruutia. Vaan mikä trikki. Oli kyllä aika hieno. Pieni posahus. Joo. Okei, hei muuten mä ehkä lopetan tämän videon tähän. Pistä like videolle, jos tykkäsit videosta ja tällaista. Ja muistakaa tilaa kanavaa ja tällaista. Et joo. Ja niin. Ja eiköhän nähdä seuraavan videon parissa. Eiköhän se ole muuta kuin vaan moro.